Tässä ollaan Ramsin viimeistä pizzaa syömässä ja meillä on nyt tässä tällainen pizza, jossa on tomaattia, kebab-lihaa ja sitten vielä, mitäs tässä oli muuta? Pepperoni-makkara kananmuna ja kananmuna. Tässä on aika sellainen napsahtava viimeinen pizza ennen meidän suurta kebab-lakkoa, joka alkaa siis tänään 16. päivä huhtikuuta 2010. Kestää noin kuukauden. Katsotaan kuinka nopeasti repsahdetaan taas, mutta tää on kuitenkin tällainen tavoite. Lyötiin siihen tosiaan, näyttää vähän oudolta. Ehdittiin lyömään siihen jo tällaista hot chili kebab-kastiketta, oreganoa ja sitten vielä punaista tabaskoa. Sitä meni vähän turhan reilusti, mutta nyt me voidaankin ottaa tästä ensimmäisestä palat. Elias voi sitten vähän viipaloida. Laittaa sellaisen pienen suupalan siitä. Ja sitten meillä on tässä vielä pepsiä, tämän verran vaan jäljellä. Kyllä parempi kyllä viipaloimaan. Mä voin. Rolaitaan. Joo. Tästä. Tästä tosiaan. Liikate. Ihan soikeamainen pizza. Mitä? Apple. Tää on Apple. iPhone. Sitten soikion toista päästä, pitkästä päästä. Laitetaan tällainen. Suurin piirtein puolesta välistä viipaleja. Kananmunat vähän takkua siellä, kun on nyt vähän jo jäähänettymään. Sitten vielä tuolta suurin piirtein laitetaan. Siihen tämä ravintola vaihtaa tänään omistajaa. Tänään? Sopimuksia tuossa äsken allekirjoiteltiin. No ja sitten vielä tuolta. Noin. Ramsi otti myllyä siinä vähän. No joo, Ramsi otti vähän myllyä ton Eliaksen kanssa tossa äsken, mutta Elias varmaan voitti. Mä en tiedä kuinka siinä loppujen lopuksi kävi, taisi tulla luovutusvoitto Ramsille. Noin, se on siinä viipaloitu nätisti ja sitten Elias voikin ottaa ensimmäisen suupalan. Joo. No niin, katsotaan millainen on ilme, kun syö tällaista pizzaa. Tää on tästä reilusti kastiketta oleva palanen. Noin. Näin vähän. Sitten lähti Noin ja sitten palanen. Sitten katsotaan tää ilme. Muikean näköistä naamaa ainakin tulee pizzasta. Jaha, tarvii jo ensimmäiseltä haukkaisulla ottaa pepsiä. Kertoo jotain tapaskotasosta. Muuten hyvä. Tuomio tuli siinä, eli tulista, mutta hyvä. Erittäin tulista. Valuuko se tapaskoa? Ei, on toinen sitä kebab-kastiketta, hot chiliä. No niin, jos nyt pistetään video poikki ja ruvetaan syömään.